Hyvät kuulijat, tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran syyskauden ohjelman toiseen esitelmätilaisuuteen. Tänään esitelmöitsijänä on Arto Ahnila. Tervetuloa. Ja tilaisuus on järjestetty niin, että Kari Kosonen kommentoi, esittää kysymyksiä. Arto on seuran monivuotinen jäsen ja aikanaan ollut myös hallitusvastuussa vuorollaan, ja Kari taas on tällä hetkellä hallituksessa. Että tässä mielessä niin tilaisuus varmaan käynnistyy hyvin, ja esitelmän aihe on kaiken maailman kvantit. Ja näin lähdetään liikkeelle. Arto, ole hyvä. Kiitoksia. No niin. Lähdetään tässä suoraan vaan kysymysten kautta liikkeelle. Joo, niin voisin sen verran todeta, mitä tuo Tarkko tuossa sanoi, että olit Luonnonfilosofian seuran, tai olit edelleen jo Luonnonfilosofian jäsen, ja 8 vuotta sitten oikeastaan ensimmäisen kerran tapasit sinut. Juuri sen takia, että olit seuran taloudenhoitaja ja minut valittiin sitten uudeksi taloudenhoitajaksi ja toit tämän taloudenhoitajan mapin minulle kotiin. Joo, sen on muistan hyvin. Joo, ja silloin keskusteltiin vähän näistä asioista, tästä vapaasta energiasta ja näin poispäin. Sellainen asia, mikä mulla jäi mieleen siitä keskustelusta, oli se, että sanot, että väärin ymmärtäminen on tärkeää. Että jos asia ymmärretään samalla tavalla, silloin ei tapahdu mitään. Ei tule mitään niin kuin uutta arvoa tai arvokasta asiaa kummallekaan. Ja tämä jäi mua niin kuin askarruttamaan. Nyt mä huomasin, että se oli tämän asian kirjoittanut tuohon kirjaankin. Joo. Että kommunikaatio on mielekästä, kun se on väärin ymmärtämistä. Se on tietysti vähän kärjistetysti todettu, mutta on siinä joku totuuden siemenkin. Kyllä. Joo. Ja tähän liittyen kävin turistimatkalla Japanissa vuosia sitten, se oli Fukushiman aikaan. Ja siellä ostin tämmöisen japanilaisen viisauden, joka oli kirjoitettu niillä symboleilla. Joo. Ja toinen symboli oli kohtaaminen ja toinen mahdollisuus. Näin kertoi. Siinä se viisaus on siinä se, että aina jokainen kohtaaminen on mahdollisuus. Että silloin tavalla se ajatus, että kohtaa toisen, niin se on aina arvokasta. Koska siinä voi tapahtua jotain. No niin, joo. Ja nythän tämä kirja se sisältää, niin voisi sanoa erittäin perusteellisen ja laajan niin kuin kuvauksen tästä tieteellisestä todellisuuskäsityksestä ja miten se on muodostunut. Ja tämähän on elävästi ja mukaan tempaava kirjoitettu, että se vei niin kuin mukanaan tämä kirja. Ja nyt kun tätä kirjaa niin katsoo niin sitä, että mitkä ne on ne, siis sähän lähdit niin kuin uudestaan tänne niin kuin juuriin saakka, eli niin kuin, katsomaan sitä, että mitkä olisi niin kuin, minkälaista postulaateista uusista
lähtökohtaolettamuksista voisi lähteä liikkeelle ja jos voi syntyä sitten jotain. Tässähän sulla on varmaan tämä se oli biofysiikan professori, niin sulla oli tavallaan oli fysiikka ja biologia. Ja tämä tässä nyt näkyy ja tässä on niin kuin voisi sanoa, radikaali uusi näkökulma ja lähestymistapa tähän todellisuuteen, jossa voisi sanoa, että tuo niin kuin postulaattimielessä hyvin yksinkertainen. Eli lähdit tässä niin kuin, sun ensimmäinen postulaatti on se, että mitä on ja mitä kaikki olevainen on ja lähdin siitä, että se on näitä valokvantteja. Kaikki niin kuin lähtee muodostuu ja koostuu valokvanteista, joka on niin kuin vähän, joka on sitä asiaa, mitä muinoiset antiikin filosofit Aristoteleesta myöten niin silloin pohtivat tätä niin kuin kaiken olevaisen substanssia. Että tämä on niin kuin, ja sitten tässä ja substanssia ja niitä ominaisuuksia, tässä sulla sitten nämä valokvantit on ne jakamattomat osat ja niiden ominaisuuksia on aika ja energia. Kyllä. Ehkä tässä voi toki todeta sen, että vaikka tämä peruspostulaatti siitä, että kaikki on viime kädessä valoa, on todellakin hyvin yksinkertainen ja niin kuin sanot, antiikista periytyvä siinä mielessä, että se atomoshan silloin tarkoitti jakamatonta perusosasta. Mikä tuo perusosainen sitten loppujen lopuksi oli antiikin ihmisille epäselvää, mutta sen ajatuksen kirkkaus oli jo ilmeistä silloin. Siellä kai se ajattelu kulki sitä rataa, että on loogista ajatella, että kaikki koostuu vain yksistä ja samoista perusosasista, sillä mitenkäs muutoin yksi voisi muuttua toiseksi, jos ei se olisi jollakin perustavaa laatua tasolla samaa. Mä luulen, että tämä on ollut siellä se johtoajatus. Mä en silloin aikoinani nähnyt tätä asiaa tokikaan näin kirkkaasti ja selvästi, niin kuin se nyt on tähän kirjaan brändätty, jonka vastapaino siis julkaisi viime vuonna. Ja nyt tästä on sitten myös saatavilla englanninkielinen laitos, johon voi tutustua verkossa vaikka Google Booksissa, jos kokee siihen sen tyyppistä mielenkiintoa, että harkitsee ostamista, niin voi ainakin katsoa tuota englanninkielistä laitosta siellä aika kattavasti ilman, että tarvitsee sitoutua mihinkään. Kirjastostahan tämä myös löytyy, tuo suomenkielinen teos aika kattavasti, jos siihen on jonkin verran varausjono. Mutta jos nyt palataan siihen, että millä tavalla mä lähdin niin hakemaan tätä. Vielä sitten oli tämä toinen postulaatti, voisi sanoa, niin tämä yksinkertainen luonnonlaki. Tässä on tämä että mistä kaikki koostuu. On toinen perustavaa laatua oleva lähtökohta. Ja tämä toinen on sitten se että mikä on se luonnonlaki, yleensä luonnonlaki, joka tässä toimii. Tässä on siis kaikki on tapahtumista ja että kaikki tapahtuminen se pyrkii tasapainon saavuttamiseen. Ja ehkä sitten kolmas, mikä tässä on se, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Eli tämä on se toinen, eli näillä kahdella näyttää siltä, että näillä kahdella lähtökohta olettamuksella tai postulaatilla niin tämä sinun teoriasi lepää. Joo, ehkä siinä voi
Mä itse ajatellut, että onko loppujen lopuksi niin, että tämä postulaatti, että kaikki koostuu valokvanteista, sisältää myös sen pyrkimyksen tasapainoon. Ja vieläpä siten, että sen energiaerot vähenevät mahdollisimman nopeasti. Eli tuo energian ja ajan yhteys on siinä valokvantissa jo sinänsä, että valokvantin toisistaan riippuvat ominaisuudet, energia ja aika, ovat sellaisessa suhteessa toisiinsa, että energiaerot vähenevät mahdollisimman nopeasti. Et kun mä miellän, että Planckin vakio tarkoittaa nimenomaan valokvantin mittaa, ja tuo vakio on energia kertaa aika. Eli se tarkoittaa, että valokvantti kantaa jakson ajallaan energiaa. Ne on niin toisiinsa sidotut ominaisuudet, kun energia vähenee, jakson aika pitenee. Ja sillä tavalla, kun jo siinä olevaisen perusosasessa on siis mukana tämä ajatus siitä, että energia vähenee ajan kanssa ja vieläpä mahdollisimman nopeasti. Ja ehkä siinä on itse asiassa mukana myös tämä tapahtumisen. Kyllä, joo. Siinä mielessä mä niin syvästi kunnioitan tätä antiikin perintöä siitä, sitä rautasta logiikkaa, joka ehkä tänä päivänä tuntuu jollakin tavalla väheksytyltä. Mä näkisin, että kysymys mun kannalta on pikemminkin siitä, että mä tuon nämä perusajatukset esille tässä ajassa, tuossa kirjan muodossa. Ei niinkään, että mä olisin radikaalisti esittämässä jotakin aivan uutta auringon alla, vaan pikemminkin terävöittämässä ja tuomassa tähän nykyajan kontekstiin ja datan paljouteen, joka meillä on, niin nämä samat aineet. Sittenhän tässä on tämä kolmas asia, mikä ei ole sitten, mikä seuraa näistä, eli että tämä sinun teoriasi tai todellisuuden kuvaus selittää sekä elottoman että elollisen luonnon. Joo. Et tietenkin tämä perusajatus, että kaikki koostuu valokvanteista, väistämättä johtaa siihen lopputulemaan, ettei ole eroa yhden tai toisen asian välillä. Mä haluaisin tässä korostaa sitä tosiseikkaa, että se perustavaa laatua oleva oletus, johon tämä teoria rakentuu, niin määrittelee sen, millaisena maailma nähdään. Sitten katsotaan siitä näkökulmasta, ja siitä näkökulmasta näyttää, että ei ole eroa elävän ja elottoman välillä, mikroskooppisen tai kosmisen tai yksinkertaisen ja monimutkaisen. Tämä on väistämättä sen postulaatin looginen johtopäätös. Se, että onko se johtopäätös sitten oikea tai ei, niin sitä joudutaan sitten peilaamaan sitä havaintoihin, mittauksiin vastaan, ja ne sitten pyrkivät falsifioimaan sitä perusolettamusta. Että minusta ratkaisevaa on, että teoria on rakennettu aksiooman varaan, vailla suoranaista yhteyttä dataan, jolloin se data jää aidosti riippumattomaksi ja siten käytettävissä sen teorian vääräksi osoittamiseen, mikäli se on mahdollista. Ja tässä voisi ehkä saman tien todeta, että millä tavalla tämä näkemys on osoitettavassa vääräksi. Se olisi väärin, jos valokvantin saisi jaettua puoliksi tai useampaan osaan. Eli yksikin sellainen näyttö riittää osoittamaan, että se mitä mä olen kirjassa kirjoittanut on perustavaa laatua jollakin tavalla väärin. Tai sitten jos osoittautuisi, että löytyisi jotakin sellaista, joka ei koostu valokvanteista, niin jälleen kerran se mitä kirjassa sanotaan olisi jollakin tavalla väärin. Eli tämä on tämän tyyppiselle teorian muodostukselle välttämätöntä. Jos tätä haluaa polarisoida siihen, miten nykyfysiikassa
mun mielestä toimitaan, niin siellä rakennetaan efektiivisiä teorioita, jotka ovat malleja maailmassa. Niiden mallien lähtökohtana on havaintoaineisto. Ja mallin tarkoitus on sopia havaintoaineistoon, siis matkia dataa. Ei niinkään selittää sitä, miksi havainnot ovat sitä, mitä ovat, vaan saada sopimaan se ja ikään kuin antaa projektioita tai trendejä, ennustuksia sitten sinne, minne data ei yllä. Mutta tämä on niinku se eroavaisuus. Ja mallin falsifiointi on siinä mielessä liki mahdotonta, koska malliin voidaan aina lisätä tekijöitä, jotta se sopisi entistä paremmin. Ja tällä tavalla mä näenkin, että nykyfysiikka pyrkii lisäämään tekijöitä malleihinsa, jotta ne sopisivat havaintoihin, ja niin havainnoille ei sitten jääkään mahdollisuutta falsifioida sitä mallia. Niin kuin esimerkiksi suhteellisuusteoriassa tämä pimeä energia täsmälleen. Ja pimeä aine. Kyllä. Niitä voidaan niin kuin tästä näkövinkkelistä pitää vain apuparametreina, jotta saataisiin malli vastaamaan havaintoja. Tässä suhteessa on ehkä hyvä muistaa, että Einstein itse saattoi teoriansa tällä tavalla alttiiksi mallittamiselle, kun hän ensin niin kuin laittoi mukaan sinne sen kosmologisen vakionsa ja sitten entisen laittamisesta ja suuruudesta. Että hän avasi niin kuin portit tällaiselle pahuudelle, jos sitä sellaiseksi voisi nimittää. Et sitä ennen hänen postulaattinsa oli se ekvivalenssiperiaate, että ei pysty sanomaan, että onko planeetan pinnalla painovoimavaikutuksen alaisena vaiko tasaisessa kiihtyvässä hississä. Ne tuntuvat samalta. Se on niin kuin mielekäs hypoteesi, joka on falsifioitavissa, mutta ei enää sen jälkeen, kun teoriaan lisättiin tällaisia parametreja, jotta Onko kysymys takaa? Joo, mä en pysynyt ihan mukana itse. Missä mielessä nämä vuorovaikutuksen kantajahiukkaset, esimerkiksi gravitoni tai nämä muut, ovat sitten valokvantteja? No tästä näkökulmasta ne ovat valokvantteja tai valokvanteista koostuvia välittäjähiukkasia. Et ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin tulkita havainnot siltä kannalta, jos tästä postulaatista lähdetään. Eli niin kuin siinä mallissa on kumminkin välittäjähiukkaset. Kyllä voima vaatii välittäjänsä, että tapahtuminen on tästä näkövinkkelistä katsottuna valokvanttien virtaa. Vanhenen, koska menetän valokvantteja. Iholleni tulevat rypyt peruuttamattomista prosesseista, jossa olen menettänyt valokvantteja, eikä niitä kovin helposti tuonne kudoksiin saada enää korjaamaan näitä vaurioita. Se on niin kuin se henkilökohtainen näkemys tapahtumisesta. Jos aikoinaan minä ajattelin, että mikä on se elementäärisin, yksinkertaisin tapahtuma, jonka voin kokea ja havaita. Ehkä tässä voisi tämmöisen sivujuonteen todeta, että kun teoria rakentuu tällä tavalla, tällaisen hypoteesin varaan, että kaikki koostuu valokvanteista, niin silloin myös se oma kokemus on yhtä arvokas tiedonlähde kuin mikä tahansa mittaus. Koska maailma on tällä tavalla yhtenäinen, niin on loogista ajatella, että se oma kokemus on täsmälleen samanarvoinen kuin joku mittaus siinä autenttisuudessaan, siinä pyrkimyksessään todentaa todellisuutta. Ja sillä tavalla on ihan relevanttia katsoa, että mitä tapahtuminen merkitsee minulle itselleni, ei pelkästään sellaisena, millä se jossakin kokeessa näyttäytyy. Ja mä ajattelen, että yksinkertaisin tapahtuma voisi olla sellainen, että yksi valokvantti saapuu silmääni ja sen minä rekisteröin. Havainnothan ovat osoittaneet, että ihmissilmä on todellakin niin herkkä, että se pystyy parhaimmillaan havaitsemaan yhden valokvantin. Siitä ei sinänsä välttämättä tule aistimusta
tarvitaan 2, jotta aivot ikään kuin mieltävät sen jotenkin niin kuin merkittäväksi. Mutta yhdenkin fotonin saapuminen riittää siihen, että retinaalimolekyyli muuttaa muotoaan. Eli tapahtuu jotakin. Ja siinä mielessä ajattelen, että tapahtuminen on valokvanttien virtaa. Yksikin tuo energian ja ajan, ja silloin tapahtuu tämä, mitä sitten tapahtuukin. Ja tapahtumien virta on siis valokvanttien virtaa pohjimmiltaan. Tämä on niin se perustavanlaatuinen oleva aikakäsitys. Kyllä. Nyt jos vielä niin se kiinnostaa, että mikä se sinun polkusi tässä oli, miten sä päädyit näihin, mitkä oli siellä oleellisia oivalluksia tai tapahtumisia, jotka vaikuttivat tavallaan, jotka tekivät sinusta tämän teorian luoja, voisiko sanoa näin? Niin, joo. Se on tärkeä kysymys, koska toki kirjan alkusanat valottaa tätä prosessia, mutta se miten kirja on rakennettu, niin on looginen kokonaisuus. Ei se ole kertomus siitä, miten mä olen päätynyt siihen. Se olisi aivan liian sekava ja monimutkainen, jos sitä polkua olisin pyrkinyt lähtemään. Että tokihan mä olen saanut niin kuin asianmukaisen tai ainakin ajanmukaisen fyysikon koulutuksen. Ei mulla ollut mitään erityistä syytä rakentaa uutta maailmankuvaa tai sellaista maailmankuvaa, joka poikkeaa siitä, mitä oppikirjat opettaa. Vaan sitä professuuria hakiessa ja sen saadessani kysyin itseltäni, että miten on mahdollista, että biologian keskeisintä teoriaa, Darwinin evoluutioteoriaa, ei ole kirjoitettu fysiikan teoriana. Evoluutio on liikettä. Mikä on siis evoluution liikeyhtälö? Fyysikollehan teoria tarkoittaa nimenomaan sitä, että on oltava jokin yhtälö, joka kertoo maailmasta. Ja siinä mielessä oli niin loogista lähteä hakemaan tätä yhtälöä. Ja mä katsoin heti, että tämä täytyy olla niin tärkeä asia, että jos se tiedettäisiin, olisin kyllä kuullut siitä. Joten minun ei pidä lukea tästä asiasta, jotten vain seuraisi niitä harha-askelia, joita on jo otettu tällä saralla. Ja sen takia ajattelin, että minun on parasta miettiä tämä asia itse ja kenties sitten päätyä samoihin virhepäätelmiin, joita on aikaisemmin tehty, jonka seurauksena asia ei ole selvinnyt, mutta ainakin sallia itselleni mahdollisuus löytää tai tehdä asiat toisin kuin on jo tehty. Ja tällä tavalla sitten loogisesti ajattelin, että fysiikan teorioista termodynamiikan toinen pääsääntö on ainoa, joka jollakin tavalla ottaa kantaa siihen, että ajan suunnalla on merkitys. Tapahtuminen etenee vääjäämättömästi, peruuttamattomasti meidän omien kokemustemme mukaisesti tiettyyn suuntaan, kun taas pääsääntöisesti fysiikan lait mielletään sellaisiksi, ettei ole merkitystä ajan suunnalla tai toisella. Mikroskooppisella tasolla ajatellaan, ettei ajan suunnalla olisi merkitystä. No joka tapauksessa siis toki moni muukin oli ajatellut, että termodynamiikan toinen pääsääntö on se, josta tätä prosessia pitää lähteä liikkeelle. Ja jonkun vuoden siinä sitten kokeilin erilaisia termodynamiikan yhtälöitä ja katsoin, että valottaisivatko ne jollakin tavalla myös tätä elolliselle tunnusomaista prosessia, niin kuin mä kuvittelin, että evoluutio rajautuisi vain elolliseen, niin kuin Darwin sen kirjoitti. Tai olin ainakin lukevinani Darwinia sillä silmällä. Sitten en tietenkään ole niin vakuuttunut siitä, että Darwin itsekään ajatteli, että evoluutio rajautuisi vain elolliseen, koska hän puhui elämän synnystäkin siten, että se lähtisi abioottisista komponenteista ja sillä lailla olisi osa sitä evoluutiota. Että tällainen käsitys siitä, että se vain rajautuisi elolliseen, ei ehkä ole Darwinilta itseltäänkään peräisin. Yhtä kaikki. Niin, tämä oli se lähtökohta
Ja nopeasti sitten kuitenkin niin kuin totesin, että termodynamiikkaa seuraamalla tämä asia ei kyllä nyt löydä maaliinsa, mutta muistin sitten, että Boltzmannhan tavoitteli termodynamiikkaa niin kuin syvällisempää teoriaa, jota hän kutsui tilastolliseksi mekaniikaksi, jota voidaan pitää niin kuin todennäköisyyslaskelmana. Siis Boltzmann seurasi näitä Leibnizin ajatuksia siitä, että se mitä tapahtuu on todennäköistä. Että riittää, että jos kykenee muodostamaan todennäköisyyden lausekkeen, niin sen muutos on sitten sen luontoinen, että tapahtuminen etenee niin kuin todennäköiseen suuntaan. Ja siinä mielessä sitten jää jäljelle vain se, että pitää kyetä ilmaisemaan todennäköisyyden lauseke mille tahansa järjestelmälle. Ja siinä, että mille tahansa järjestelmälle niin kuin väistämättä johtaa siihen perusajatukseen, että kaikki koostuu yhdestä ja samoista perusosasista. Ja sitten kun piirtää vaikka kemialliselle reaktiolle sellaista kaaviota, jossa lähtöaineet muuttuvat tuotteiksi, niin ymmärtää, että tuollainen muutos väistämättä kytkee mukaansa joko vapautuvia tai sitoutuvia valokvantteja. Ja siitä on jo lyhyt matka siihen perusajatukseen, että olisiko se sittenkin tuo valokvantti se perusosa. Ja tämäkään ajatus ei tietenkään ole uusi, vaan se on esitetty useampaan kertaan, mutta ehkä tunnetuimmin on se Gilbert Newton Lewisin, amerikkalaisen fyysikon ja kemistin ajatus vuodelta 1926 Natureissa julkaistu paperi, jossa hän suorasanaisesti esittää fotonia niin kuin nimettäväksi täksi perusosaseksi. Hän siis tuo esille tämän fotonisanan juuri siinä merkityksessä, että sillä korvataan tämä atom, joka oli jo tärvääntynyt niin kuin atomin merkitykseen, joka osoittautui jaolliseksi. Että tällä tavalla voi sanoa, että se löytöretki kulminoitui siihen piirrokseen, jossa valokvantteja sitoutuu ja vapautuu kemiallisista reaktioista. Ja siitä oli suhteellisen helppo löytää se liikeyhtälö tai ensin tilayhtälö, koska sen kemiallisen reaktion tasapainoyhtälö siihen, mihin se evoluutio päätyy siellä koeputkessa tunnettiin. Willard Gibbs oli löytänyt sen 1800-luvun lopulla. Että oli sinänsä niin kuin selvää, että mihin tämä evoluutio päätyy, että sen yhtälön pitää toteuttaa se tilanne. Sitten vain on kirjoitettava, löydettävä se yhtälö, joka päätyy siihen ratkaisuun. Että tämmöinen oli niin kuin se aha-elämys. Voi sanoa, että tässä seuran piirissä, että vaikka tämä löytäminen tällä tavoin kuvattuna on aika selvää, niin eihän se sitä ollut. Ja olen erittäin kiitollinen seuralle monessakin suhteessa niistä keskusteluista ja kysymyksistä ennen muuta, joita täällä seuran piirissä monissakin on esitetty. Muistan sellaisiakin kysymyksiä minulta kysyttävän, että fyysikot aina puhuu energiasta, mutta mitä se oikeastaan on? Tämän tyyppisiä kysymyksiä ei tahdo kuulla tuolla fysiikan laitoksella. Mutta niillä on aivan niin kuin ratkaiseva merkitys siinä, että millaisena me miellämme tämän todellisuuden, miten meidän pitäisi ymmärtää. Ei minulla ollut mitään niin kuin edellytyksiä kysyä tuollaisia kysymyksiä. Et sen takia niin kuin, silloin oli niin kuin, tuon tyyppiset kysymykset niin kuin vapautti minut valtavasti niin kuin ajattelemaan laajemmin ja katsomaan maailmaa monipuolisemmin. Niin, että sinullakin on ollut sellaisia kohtaamisia, jotka on niin sitten saanut oivalluksia, eli sinulla on ollut varmaan niin valmius myös niin kuin oivaltaa, kun joku kysyy sulta, että mitä se on se energia. Niin, joo, voi sanoa, että sen tyyppistä niin kuin sitoutumista fysiikkaa mulla ei sinänsä ole, tai sanoisiko ehkä ei fysiikkaa, vaan pikemminkin siihen fyysikkoyhteisöön, koska mä olin
ennen muuta viehättynyt siitä peruskysymyksestä, että mitä elämä on, miten elämä syntyi aikoinaan, niin tämä oli niin kuin se lähtölaukaus. Mä kuvittelin, että mä pääsisin siihen asiaan käsiksi, jos mä tutkisin molekyylejä. Ja siinä mielessä mua kiinnosti biokemia eri toteen. Mutta mä ajattelin, että mun täytyy tuntea fysikaalisia menetelmiä päästäkseni käsiksi molekyylien rakenteisiin, jotka kenties avaisi mulle tämän prosessin. Mutta mä opin sitten noin 10-15 vuoden ajanjaksolla niin tehdessäni kokeellista työtä, että mä en tällä tavoin tule selvittämään, miten elämä syntyi. Se ei näytä tällaiselta kysymykseltä, joka on ratkaiseva. Ja silloin mä päädyin enemmänkin kysymään sitä kysymystä, että miksi elämä syntyi, sen sijaan että mä olisin kysynyt, miten se syntyi. Ja tämä miksi-kysymys on sellainen, että syytä etsitään, seuraus me nähdään. Ja se syy on sitten, mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Ja Newtonhan jo sanoi, että voima on syy, liike on seuraus. Eli Principian ensisanoina käsitellään jo tätä, että syy-seuraussuhdetta. Liikeyhtälö, Newtonin toinen liikeilakihan sanoi, että liikemäärän muutos on yhtä kuin voima. Eli siinä mielessä se on niin kuin perustavaa laatua olevan kausaalisuuden ilmaisu, kun taas nykyfysiikka on rajautunut pitkälti tasapainojärjestelmien kuvaamiseen, jossa ei tosiaankaan tapahdu mitään, koska on saavutettu jo se tasapaino. Ja silloin siellä ei ole syitä, kun ei ole seurauksiakaan. Eli tavallaan fysiikka on minun mielestäni paljolti rajautunut pois luonnon kuvauksesta vain sen tasapainojärjestelmän kuvaamiseen. Ja nyt näin jälkikäteen on ilmeistä, että miksi fysiikka on rajautunut siihen, koska se tasapaino on tarkasti määriteltävissä ja sieltä saadaan tarkkoja mittaustuloksia. Kun mikään ei liiku, niin numerot pysyvät kohdallaan. Ja siinä mielessä on niin ymmärrettävää, että sen tarkkuuden tavoittelu johtaa dramaattisen rajaukseen siitä, minkälainen maailma on. Ja siitä rajauksesta takaisinpäin on vaikeampaa tulla. Tasapainoyhtälöön ei ole mielekästä lisätä termejä, jotka aproksimoisivat tapahtumista. On parempi ilmaista se liikeyhtälö alun alkaen oikein ja eksaktisti ja todeta, että tasapaino on sen liikeyhtälön erikoistapaus siihen, johon kaikki päättyy. Juuri tämä on hakuisuus sinne tasapainoon. Joo. Tämä teleologiahan on, eli tasapaino, pyrkimys johonkin on paljon niin kuin nykytieteessä sekä biologiassa että fysiikassa mielletty jollakin tavalla suorastaan niin kuin kerettiläiseksi. Että eihän maailmalla ole mitään tarkoitusta, eihän tällä tapahtumisella ole päämäärää. Että luonnon valintakin mielletään otannaksi satunnaisvaihtelua, vailla ikään kuin syitä ja seurauksia. Ikään kuin vaihtelu olisi ihmeitä, siis vailla minkäänlaisia niin kuin, voimia, mutta tokihan me ymmärrämme, että kaikenlaisella vaihtelulla meidän oma kokemus on se, että vaihtelulla olisi kuinka vähäistä, niin silläkin on jokin syynsä. Ja siinä mielessä sen syyn sivuuttaminen on niin kuin dramaattinen virhe, jos pyritään luontoa ymmärtämään. Tämä tapahtuminen, siihen liittyy se ominaisuus, että se on niin sanottu niin epädeterministinen, eli me emme kykene laskemaan sitä, että mitä siinä sitten tapahtuu, tai mitä tiloja tulee, koska yksi tapahtuminen vaikuttaa ympäristöön ja ympäristö vaikuttaa tapahtumaan. Se on niin monimutkainen se. Joo, eli pohjimmiltaan se monimutkaisuus ei ole se perussyy sille, että emme pysty saamaan asioita selville, vaan se, niin kuin sanoin,
keskinäisriippuvuus. Juuri niin, että järjestelmän kehitys muuttaa ympäristöä, eli järjestelmä ja ympäristö kehittyvät niin kuin yhtä matkaa, sillä se valokvantti, joka ympäristöstä saapuu järjestelmään, muuttaa lähtiessään ympäristöä ja saapuessaan järjestelmään. Ja siinä mielessä noin matemaattisesti ilmaistuna voi sanoa, että reunaehdot, eli ympäristö muuttuu, kun järjestelmä muuttuu, joka muuttaa sitten taas ympäristöä, joka muuttaa, eli voimat ja liike kytkeytyy toisiinsa, että liike muuttaa liikevoimia, jotka muuttavat liikettä, jotka muuttavat ja niin poispäin. Niin tämä keskinäisriippuvuus johtaa siihen, että me emme pysty laskemaan näitä prosesseja. Me voimme kirjoittaa yhtälön, mutta me emme kykene ratkaisemaan sitä. Että jos sen kirjoittaa vaikka niin kuin integraaliyhtälönä jostakin alkutilanteesta lähtien, ikään kuin tavoitellen jotakin lopputilaa, niin voi sanoa, että siinä integroitaessa eli kuljettaessa sitä matkaa päämäärä muuttuu. Tämä on toki meille kaikille niin kuin omaa elämän kokemustamme. Me voimme suuntautua jonnekin, mutta tuo maali näyttää muuttuvan matkalla. Et siinä mielessä niin kuin korostan sitä filosofienkin niin kuin hyväksymää tosiasiaa, että oma kokemus on se ensiarvoinen tiedon lähde. Että sitä ei voi niin kuin väheksyä sen oman kokemuksen merkitystä, vaikka voi kuinka kuvitella, että se on vain kvalitatiivinen ja epätarkka. Mutta silti se voi olla mitä suuremmassa määrin niin kuin totuuden mukainen. Et tarkkuus ja totuuden mukaisuus on niin kuin eri asia. Siis oikeellisuus on se olennaisempi asia kuin tarkkuus silloin, kun pyritään ymmärtämään. Jo 3 kappaleenkin probleema osoittaa, että liikeyhtälö ei ole ratkaistavissa. Että jos maan, kuun ja auringon keskinäiset painovoimakentät vaikuttaa keskinäisiin liikkeisiin, kun muutat yhtä, niin muutat liikevoimia ja niin poispäin. Tämä on se klassinen esimerkki siitä, että emme pysty laskemaan, vaikka pystymme kirjoittamaan liikeyhtälöä. Joo, mentäisikö me sitten tuohon siihen, tähän niin kuin, mitä nämä kvantit ja niiden ominaisuudet on ja mikä tämä aika ja energia, Joo. eli että nämä kvantit kuljettavat aikaa ja energiaa, joka tuntuu, niin kuin aluksi tuntuu niin kuin aika vaikealta, että mitä tämä nyt oikein sitten on. Mä luulen, että siitä on niin kuin, se on niin kuin melko lailla jo laajastikin ymmärretty, että valokvantti kuljettaa energiaa, koska me koemme auringon valon lämpönä ihollamme. Me selvästi ymmärrämme, että sieltä tuli energiaa tai tulee, jonka koen vaikka lämpönä. Ja on tietysti aika ilmeistä, että tuo energia tulee ajan kanssa. Se on siinä mielessä niin kuin trivialiteetti. Mutta jos ajattelee niin kuin sitä valokvanttia tämmöisenä aallona, ehkä mä voisin piirtää sen, niin se jollain tavalla selventäisi tätä asiaa. Mä siis mielän valokvantin tällaisena aaltona, joka etenee. Tässä on aalto, joka kulkee aallon pituutensa jossakin jakson aikana. Ja tuon jakson ajan kuluessa se energia, joka tällä valokvantilla on, niin kulkee. Ja tämä jakson aika tietysti ilmaistaan ajan yksiköinä. Ja jollen minä kykenen millään tavalla erottamaan jakson aikaa ajanjaksosta, niin mun pitää pitää niitä samoina asioina. Niin kuin Leibniz sanoi, että jos et kykene erottamaan yhtä asiaa toisesta, niin sinun on pidettävä niitä samana. Ja siinä mielessä on loogista ajatella, että jakson aika on ajanjakso.
se, mikä tässä on ehkä hämmentävää, on se, että tällä tavalla ei ole olemassa mitään absoluuttista lyhintä mahdollista ajanjaksoa. On niin, että valokvantti on se perusosainen, mutta valokvantteja voi olla aallonpituudeltaan eli jakson ajaltaan kovin erilaisia. Voi olla lyhyitä kuin röntgenaallot tai pitkiä kuin radioaallot, mutta yhtä kaikki kukin näistä aalloista on jakamaton perusosasiinsa. Eli me emme saa sitä fotonia rikki, oli sen aallonpituus tai jakson aika mitä tahansa, niin katkea se ei kuitenkaan. Niin siinä mielessä tämä ajanjakso voi vaihdella ja vaihteleekin rajusti riippuen siitä, minkä aallonpituisia fotoneita meillä milloinkin on. Mutta yhtä kaikki sillä on kuitenkin tuo ajanjaksonsa ja voi ajatella, että sellaiset prosessit, joihin liittyy valtavasti energian siirtoa, tapahtuvat lyhyessä ajassa, niin kuin joku räjähdys, kun taas sitten semmoiset pitkät verkkaiset prosessit ottavat aikansa ja niihin liittyvät energiamuutokset ovat vähäisiä. Että kyllä tämä niin mun mielestä meidän oman kokemuksen mukaista on tuo ajatus siitä, että ajanjakso on sama kuin jakson aika ja kaikenlainen ajan kulku seuraa tällä tavalla. Sillä tavalla tulee niin kuin se fysiikan relativistinen ajattelu siitä ajasta myös todennettua. Oman kokemukseni ajan kulusta on se, millä tavalla minä joudun näiden kvanttien virtauksien kohteeksi. Jossakin toisessa ympäristössä ajankulku on minun kannaltani nopeampaa. Eli se tosiasia, että kello käy nopeammin ullakolla kuin kellarissa, tulee niin kuin ymmärrettäväksi tällä tavalla, että siellä ullakolla niitä kvantteja vapautuu nopeammin ja ne kuljettavat enemmän aikaa, tapahtuu nopeammin, kun taas siellä kellarissa, jossa painovoimakenttä on suurempi, niin ne ei pääse vapautumaan yhtä nopeasti. Ja samalla lailla voidaan sitten ajatella sitä liikettä, että miksi liikkeessä oleva kello käy hitaammin kuin paikallaan oleva. Eli sen liikkeen myötä sen suhde siihen ympäristöön, tyhjiöön on toisenlainen ja se määrittelee sitä ajankulun nopeutta. Että tällä tavalla tämä aika on hyvin konkreettinen käsite, kun se tällä lailla identifioituu johonkin substanssiin, näihin valokvantteihin. Se siinä mielessä niin aika abstraktiona on illuusio todellisuudesta. Tämmöisenä niin kuin tämä perushypoteesi määrittelee myös ajan. Ja sitten kysymys on, että vastaako tämä havainto ja meidän omia kokemuksia, onko se siis sopusoinnussa. Ja toistaiseksi mä olen sitä mieltä, että en ole löytänyt ristiriitaa tämän tyyppisen ajankäsityksen. Mä muistan toki, että mä olin aika hämmästynyt kohdatessani tällaisen seikan. Mulla oli vaikea hyväksyä sitä, että jakson aika on ajanjakso. Että kyllä mä niin jollakin tavalla vielä voin uudelleen elää sen kokemuksen. Mitä ihmettä? Voiko se olla näin? Mutta en mä ole kyennyt osoittamaan sitä vääräksi. On ehkä syytäkin todeta, että en minä ole niin kuin ajamassa niitä asioita, joista tämä kirja kertoo jostakin henkilökohtaisesta vakaumuksesta. Pikemminkin vain siten, että olen vastustellut tätä sisältöä, mutta en ole kyennyt niin kuin poissulkemaan sitä. Ja siksi minun on kerrottava sitä. Joku muu toivottavasti osoittaisi sen vääräksi, saadakseen jonkinlaisen mielenrauhan tai jotain muuta. Mutta minä en ole siihen kyennyt. No tarvitaanko kuitenkin sitten tämmöistä, siis se, että meillä on me mitataan tavanomaisella tavalla aikaa. Tuolla oli se, että jos otetaan kvantti, joka tulee tuolta kaukaa 14 miljardin vuoden takaa, niin sen jakson aika on 14 miljardia. Joo, se on pidentynyt valtavasti. Joo, kyllä.
Ja siinä tavalla niin näkyy se ajan kulku siinä punasiirrossa. Joo. Mutta eikö siinä ole sitten, se on 14 miljardia vuotta, niin me mitataan sitä tämmöisellä niin vuodella, joka perustuu toisenlaiseen prosessiin. Kyllä. Että me todellakin asetamme näitä erilaisia niin vertailuita siitä, miten kvantit virtaavat yhdessä järjestelmässä, eli meille tutussa aurinkokunnassa, niin me vertaamme sitä sitten koko universumin prosesseihin. Näin me tietenkin teemme. Mutta yhtä kaikki se vertailu on mielekästä ja saman mittaista, koska silloin me vertaamme joka tapauksessa valokvanttien virtoja tai ajanjaksojen pidentymisiä. Et siinä mielessä niin tämä instrumentaalinen ajatus siitä, että aika on sitä, mitä mitataan, toki sisältyy tähän konkretiaan. Et siinä ei mun mielestä ole ristiriitaa. Ja siinä voi olla, miten aikaa mitataan se suhteellisuusteoriassa, se on siinä ajatellaan juuri niin, että kun se kello käy, että se kellon käynnin muutos, niin se on itse asiassa aikaa. Sitten taas täällä Tuomon siis ajatus se, että meillä on tämmöinen universaali kello, joka niin kuin ikään kuin, johonka ei vaikuta nämä tämmöiset. Ja sillä mitataan sitten, jolloin se aika on sen kellon mukaan. Joo. En mä tästä oikeastaan niin kuin voi sanoa, että tämä mun näkökulma tähän on vaan se, että mä kerron siitä, miltä maailma näyttää, jos kaikki koostuu valokvanteista. Et siinä mielessä niin sen tyyppinen niin kontrastoiminen toisenlaisiin vallitseviin tai muihin käsityksiin, niin sen voi niin kuin tehdä, mutta mä en tiedä, onko sillä vertailulla sinänsä niin kuin edellytyksiä ratkaista asiaa suuntaan tai toiseen. Se pitää niin kuin kyetä falsifioimaan jotakin havaintoa tai mittausta vasten. Se vertailu toki voi niin kuin lisätä meidän ymmärrystä siitä, että mistä asioista on kysymys. Että me pystymme vertaamaan näkökulmia, antaa meille perspektiiviä niin kuin itse näkökulmiin, jotta me valotamme niitä asioita monelta tavalla ja se asia tulee sillä tavalla niin kuin tunnetuksi. Että jos nyt ajattelen, että yleisen suhteellisuusteorian niin kuin aikakäsitys valottuu tästä näkökulmasta, että kaikki koostuu valokvanteista, niin silloin tietenkin se painovoimakentän niin kuin substanssi tulee ymmärretyksi. Ja se syy, miksi se kello käy hitaammin kovemmassa painovoimakentässä, tulee niin kuin konkreettisemmaksi, kun myös painovoimakenttä ymmärretään koostuvan valokvanteista. Tosin siten, että ne ovat tällä tavoin vastakkaisissa vaiheissa. Et jos meillä on yksi valokvantti noin ja toinen kulkee sitten samaa rataa, mutta vastakkaisessa vaiheessa, niin nämä valokvantit sammuttavat toistensa sähkömagneettiset kentät, eivätkä siten näy valona, mutta tuntuvat yhä tiheytenä siinä, minä me koemme painovoimakentän. Ja nyt kautta tullaankin tähän tyhjiöön. Joo. Juuri tämän valokvanttiparien kautta. Kyllä. Se on niin kuin äärimmäisen triviaali ajatus. Ehkä tässä voisi vielä niin kuin korostaa sitä merkitystä, mikä tyhjiöllä ylipäätänsä on niin kuin fysiikassa ja sen ongelman niin kuin akuuttisuutta. Siis siinä mielessä, että me koemme tyhjiön joka päivä hitautena. Et kun jarruttaa, niin liike jatkuu, tai kiihdyttää, niin liike niin kuin, jää sitä niin kuin jälkeen sen päästä mukaan. Eli tämä massan hitaus on meille äärimmäisen arkipäiväinen kokemus, mutta nykyfysiikalle mysteeri. Toki Einstein tajusi, että tämä on juuri se seikka, joka teorian pitäisi selvittää, mutta hän ei saanut sitä ilmaistua. Se oli koko sen yleisen suhteellisuusteorian perusajatus saada selville, mitä hitaus on.
Ja oli toki jo niin se ymmärrys, että hitaus liittyy siihen painovoimaan, jonka koko maailmankaikkeuden massa aiheuttaa. Tämä oli niin kuin Ernst Machin ajatus, että kaukaiset tähdet aiheuttavat hitauden. Ja kysymys oli vain siitä, millä tavalla. Miten on mahdollista, että se kaukainen kohde voi saman tien vaikuttaa tässä ja nyt. Ja sen takia se niin kuin tyhjön olemus oli niin kuin, aivan keskeinen juttu. Se oli Newtonillekin sitä, että mitä se tyhjö oikein voi olla, jottei se pysäytä planeettain liikettä niin kuin pikkuhiljaa. Et se on niin kuin keskeinen seikka ollut pitkään. Ja se, että se osoittautuisi näin triviaaliksi seikaksi, joka on niin suorastaan oppikirjassa sanottu, että jos on kaksi valokvanttia ja ne kohtaa toisessa vastakkaisessa vaiheessa, niin emme näe valoa. Mutta oppikirjassa helposti syntyy vaikutelma, että ne fotonit olisivat hävinneet olemattomiin. Kun taas mä vaan sanon, että ne jäävät olemaan, vaikkakin vastakkaisessa vaiheessa tekevät toisistansa näkymättömiä, mutta eivät olemattomia. Eli tuo tyhjön olemus tällä tavalla ymmärrettynä mun mielestä sopii erittäin hyvin siihen tosiseikkaan, että valonnopeuden neliö kertoo tyhjön sähkömagneettisista ominaisuuksista. Että ei ole sattumaa, että valon ominaisuudet liittyvät tyhjöön, koska tyhjö pohjimmiltaan on valoa. Tämmöisiä tämä näkökulma valottaa sitä, mikä fysiikka jo tietää, mutta on jollakin tavalla sokea näkemään. No valokvanttiparitkin kantaa sitä energiaa ja Kyllä. aikaa. Joo, ne kantavat sitä, että todellakin niin kuin valokvantti, jonka me näemme siirtyneen punaiselle, sit kun se lähti tuolta varhaisesta maailmankaikkeudesta, kokee sen painovoimakentän muutoksen siinä matkallansa. Varhainen maailmankaikkeus, niin kuin nykyään ajatellaan, oli tiheä, painovoima oli siellä suurta, kun taas nykymaailmankaikkeudessa tässä lähiympäristössä ainetta on vähän, painovoimakenttä on heikko ja sen takia siis se valo siirtyy punaiselle tullessaan tiheästä harvaan, aivan samalla tavalla kuin se siirtyy punaisella lähtiessään maan pinnalta avaruuteen. Ja nyt me vaan näemme tämän kosmologisessa kontekstissa. Ja tällä tavalla kuvattuna sit ymmärrämme havaintoaineistoja, eri toten sellaisia havaintoaineistoja, jotka kertovat meille maailmankaikkeuden laajenemisnopeudesta. Jos me mittaamme kaukaisten supernovien valoa ja havaitsemme sen siirtyneen punaiselle, niin se siirtyminen ei yksin aiheudu siitä, että se supernova loittonee meistä kovalla nopeudella, vaan myös siitä, että kun se valo tulee sieltä varhaisesta maailmankaikkeudesta tähän nykyisyyteen, niin se painovoimakenttä on sillä matkalla heikentynyt ja sekin siirtää sitä edelleen punaiselle. Kun nämä molemmat seikat ovat yhtälössä mukana, ei ole tarvetta selittämään tätä havaintoa pimeällä energialla. Tämä on niin kuin väistämätön seuraus ymmärryksestä siitä, minkälainen tyhjiö on. Ehkä tässä vielä voisi terottaa tätä tyhjiön niin ominaisuuksia, että kun me mittaamme mustan kappaleen säteilyä, tyhjiön spektriä, tuo spektri ei ole mitä tahansa, vaan se on tällainen Planckin säteilylain kuvaama spektri. Se ei ole siis mitenkään satunnainen. Se siis kertoo meille siitä, että tyhjiöllä on rakennetta, koska sillä on tietynlainen spektri. Aivan samalla lailla kuin aineella on tietynlainen spektri, joka kertoo sen aineen rakenteesta. Niin tyhjiön rakenteesta kertoo mustan kappaleen spektri, tai se spektri, joka me otamme tuosta kosmoksesta kaikkinensa, joka on täydellisen mustan kappaleen spektri, joka on saatavilla.
Se muoto kertoo siitä, miten valokvantit ovat jakautuneet tyhjön kvanttiparien ketjuun. Ja tämä oli juuri se ajatus, joka Bosella oli siinä paperissa, jonka hän lähetti Einsteinille sen jälkeen, kun hän ei ollut saanut sitä muutoin julkaistua. Ja Einstein ymmärsi tämän ajatuksen, että Bosen ja Einsteinin jakaumalakina tänä päivänä tunnettu matemaattinen yhtälö kertoo siitä, miten valokvantit jakautuvat tyhjiön rakenteessa. Ja kun tyhjiöllä on tuollainen kvanttiparien ketjujen rakenne, niin se jakaumalaki selittää tai kuvaa sitä rakennetta. Tähän ajatukseen se siis sopii täsmälleen hyvin. Ja Bose niin ymmärsi, että valokvantti ollessaan tuommoisten kvanttiparien ketjussa voi olla kuten tuo sininen tai tuo punainen. Ja sen takia siinä matemaattisessa lausekkeessa on osoittaessa numero 2, molempi päin kelpaa. Ja sitten sen jakaumalain nimittäjä kertoo sen ketjujen, tuollaisten valokvanttipariketjujen suuresta määrästä, miten se energeettisesti on edullisimmassa muodossa. Että tämä on niin se perusajatus, ja ainoa mitä Bose kirjoittaa Einsteinille on se, että riittää olettamaan, että avaruus koostuu sellaisista kuutioista, joiden särmänä on Planckin vakio, eli fotonin mitta. Hän siis mielsi, että tyhjössä on 3 ulottuvuutta, jonka kukin Planckin vakio määrittelee. Ei ole fotonia pienempää osasta. Voi tietysti sanoa, että kaikki tämä olisi ollut jo selvillä 1800-luvun loppupuolella, jos fotonin käsite, se jonka Planck kohtasi ja jonka Einstein ymmärsi, olisi ollut niin kuin aikaisemmin selvillä kuin Michelsonin ja Moorin koe, joka tuli ikään kuin tulkittua siten, ettei tyhjiö olisikaan mitään. Nyt voitaisiin mennä tästä rakenteesta, niin mennä tähän aineeseen. Joo. Niin, mistä aine rakentuu? Joo. Se rakentuu näistä valokvanteista, mutta millä tavalla? Ja siinähän niin kuin yksi liittyy tähän muotoon. Kyllä. Muotoon, että voisitko tästä kertoa? Joo. Ja myös ehkä siitä, että mitenkä aine syntyi joskus. Tai mitä siitä voitaisiin, niin kuin, voidaanko siitä mitään sanoa? Joo. Tällainen käsitys, että kaikki koostuu valosta, tietysti tarkoittaa, että ainekin pohjimmiltaan on siis valoa. Sillä on oltava jotakin rakenteita, ja nuo rakenteet ovat selvästi erilaisia kuin tyhjön rakenne, koska aineen spektri poikkeaa tyhjön spektristä. Että siellä on siis jotain muutakin rakennetta, ja kysymys on siis, että mitä tuo rakenne on. Ehkä tässä voi antaa jonkinlaista perspektiiviä siihen, että nykyfysiikassa kaikki mielletään kvanttikenttinä. Ainekin ajatellaan, että se on jotain kenttää siinä, missä me ymmärrämme painovoimakentän tai sähkömagneettisen kentän. Toki niilläkin on rakennetta, mutta tuo rakenne, painovoimakentän ja sähkömagneettisten kenttien rakenne on jotakin kovin samankaltaista kuin tyhjön rakenne. Ei niin teräväpiirteistä spektreissä kuin aineen rakenne. Eli on syytä olettaa, että jollakin tavalla tämä nykyinen ymmärrys kaikesta vain kvanttikenttinä on kovin epämääräinen ja mun mielestä vajavainen kuvaamaan sitä, mitä me mittaamme. Täytyy löytyä jotakin todellisempaa, jotakin konkreettisempaa rakennetta. No mitä tuo rakenne sitten on? No, voi tietysti etsiä erilaisia muotoja, mitä nyt valokvantista voisi rakentaa. Mitä voisin tehdä yhdestä kvantista. Ja voisinhan tietenkin vääntää tuollaisen aallon yhdeksi silmukaksi ja kysyä itseltäni, onko tämä jokin tunnettu hiukkanen? Mikä on yksinkertaisin tunnettu hiukkanen? Vähäpätöisin sellainen, jos arvata voisi, kun kerta yhdestä vain rakentuu.
olisiko se neutriino. Sitten voimme katsoa, että minkälaisia ominaisuuksia nykyfysiikka tuntee neutriinolle. Neutriino, sillä on sisäistä liikemäärää. Jos olen kääntänyt aallon silmukaksi, niin tokihan se valokvantti kiertää kehäänsä, sillä on sisäistä liikemäärää. Ja sillä on vieläpä sen verran, kun neutriinolla ajatellaan olevan. Planckin vakio per periodi on se liikemäärä, joka neutriinolla on. Ja sitten voi tietysti kysyä, että no neutriinon massa, minkälainen se sitten on? Sitten joudutaan heti kysymään, että mitä massan käsitteellä oikeastaan tarkoittaa. Ja tässä heti aukeaa valtavasti kysymyksiä. No näihinkin on historialliset juonteet. En joudu millään tavalla niin yksin tarkomaan näiden kysymysten parissa, vaan voin ottaa sen lähtökohdaksi esimerkiksi, mitä André-Marie Ampère ajatteli elektronista. Ampère oli askarrellut kuparijohtimia muiden kanssa ja todennut, että jos kuparijohteen kiertää tällaiseksi solenoidiksi, sulkee sen torusmaiseksi silmukaksi, niin huomataan, että siinä silmukalla on sähkövaraus ja sillä on magneettikenttä. Niinpä Ampère ajatteli, että elektroni olisi tällainen torus, jossa on selvästikin tällaista kierrettä, joka on tunnusomaista sellaiselle rakenteelle, joka synnyttää magneettikentän. Ja kierteiden lukumäärä vastaa varausta. Sitten voi tietysti kysyä, että mitähän massa sitten mahtaisi tarkoittaa. Ja siinä tietysti voi ajatella, että jo Einsteininkin teoria sanoo massasta, että se liittyy kaarevuuteen. Mikä on tällaisen toruksen kaarevuus, kokonaiskaarevuus tai geodeettinen kaarevuus, niin kuin Euler sen ymmärsi. Se on matemaattinen lause, joka kertoo, että tällaisen toruksen kokonaiskaarevuus on varsin vähäinen, koska nämä silmukoiden kaarevuudet vastakkaisella puolella ovat vastakkaisia. Ja sen takia elektronin massa on vähäinen, koska sen kokonaiskaarevuus on vähäinen. Tällä tavalla elektronin perusominaisuudet, varaus, silmukoiden kokonaislukumäärä, magneettinen momentti, silmukan kokonaispinta-ala, massa, eli sen toruksen kokonaiskaarevuus tulevat ymmärretyksi tällaisesta rakenteesta käsin. Ainut asia, mitä Ampère ei tiedä, oli se, että kuinka monta silmukkaa tässä hänen rakennelmassaan on, koska se luonnonvakio selvisi vasta noin 50 vuotta Ampèren kuoleman jälkeen. Ja tuota vakiota kutsutaan hienorakennevakioksi. Se lauseke vertaa osoittajaa nimittäjää, ja nimittäjässä on Planckin vakio, eli yhden silmukan mitta. Ja se vakio kertoo siis siinä hengessä, että kuinka monta kappaletta tässä kaiken kaikkiaan on näitä silmukoita verrattuna yhteen silmukkaan. Se on siis geometrinen lauseke, joka sitten tulee tulkittua siltä kannalta, että kaikki koostuvat valokvanteista. Tässä toruksen kierteessä on nousua hiukan, siinä on aika monta silmukkaa, se hienorakennevakion lukuarvo on 137 ja risat. Tässä on siis kaiken kaikkiaan 137 silmukkaa ja vähän päälle jollakin tavalla mitattuna. Ja jos katsoo, että yksi silmukka ottaen huomioon nousu ei riitä ihan kiertämänsä ja pikkasen vajaaksi, niin koko toruksen matkalla tässä on 138 silmukkaa hienorakenteesta vakiosta päätellen. Eli ajatus on, että elektroni koostuu 138 valokvantista. Äkkipäätä tämä voi tuntua aivan uskomattomalta ajatukselta, että mistä tuo luku oikein tuli, vaikka se tulikin luonnonvakiosta. Että se luonnonvakio tulee tulkittua näin konkreettisesti sen matemaattisen lausekkeen perusteella. Mutta onko se sittenkään sen ihmeellisempi ajatus kuin että bentseenirenkaassa on 6 hiiliatomia? Kemian tasolla me olemme
toki tottuneet siihen, että molekyylit ovat jaollisia atomeja. Ei ole niin vieras ajatus, etteikö elektronikin olisi jaollinen osa siis. Eri toten, kun me tiedämme, että elektronikin voi rikkoutua, ja se rikkoutuu siten, että siitä irtoaa yksi silmukka, yksi neutriino lähtee pois, ja jäljelle jäävää hiukkasta kutsutaan W-bosoniksi. Ja siinä mielessä niin tämä elektronin rakenne ja sen rikkoutuminen jo kertoo siitä, että jokin rakenne sillä täytyy olla, jotta ton tyyppinen niin ydinreaktio pääsee tapahtumaan. Mutta tämä elektronin rakenne on siis hyvin perustavaa laatua oleva rakenne sen takia, että sitä kautta sitten voidaan ymmärtää muiden hiukkasten rakenteita. Tietenkin positroni, jonka Dirac löysi yhtälöstä, on samankaltainen kuin elektroni, mutta kierteet, kätisyys on vastakkainen ja sen takia varaus on vastakkainen. Ja magneettinen momentti osoittaa toiseen suuntaan. Mutta kokonaiskaarevuus eli massa on sama. Sen takia positronilla ja elektronilla on sama massa, mutta vastakkaiset sähkömagneettiset ominaisuudet. Ja tällä tavalla tämä vyyhti siitä, mitä partikkelit ovat, alkavat purkautua, kun päästään käsiksi joihinkin näistä yksinkertaisimmista rakenteista. Miksi juuri nämä rakenteet ovat tulleet valituksi? On tietysti tärkeä kysymys. Ja siihen tämän tyyppinen niin kuin kokonaisvaltainen teoria sanoo, että ne tulivat valituksi, koska niiden avulla tapahtuu. Ihan samalla lailla kun me valitsemme tänä päivänäkin laitteita, tavaroita sen perusteella, että ne täyttävät käyttötarkoituksensa, että me saamme jotakin aikaiseksi niillä, niin sillä tavalla me tulemme valitsemaan ne. Sama logiikka sanoo meille, että aikaan kuluessa sellaiset hiukkaset, joiden avulla tapahtuu, tulivat valituksi. Ja tässä hetkessä, tässä maailmankaikkeudessa meillä on näkyvillä ne hiukkaset, joiden avulla tapahtuu. Muut ovat jääneet jollakin tavalla marginaaliin. Aivan samalla lailla kuin hylkäämme tänä päivänä vanhentuneet laitteet, voimme ajatella, että sellaiset hiukkaset, jotka joskus olivat elinkelpoisia, eivät enää esiinny, ainakaan suuressa määrin tässä meidän nykytodellisuudessa. Eli erityisesti noita ovat niitä, jotka ajavat sinne tasapainoon. Kyllä. Näiden avulla tapahtuu. Jos tätä nyt valaisee tätä tapahtumista niin kuin samalla lailla kun ymmärrämme kemiallisten reaktioiden tapahtumista kemiallisten rakenteiden kautta, niin voimme ymmärtää, että minkälaisia ovat niin kuin perushiukkaset, minkälainen on protoni ja minkälainen on neutroni. Se, että me tiedämme kokeiden kautta, että protoni ja neutroni koostuvat kvarkeista. Ne koostuvat alaskvarkista, joka on 1/3 tästä elektronista, ja ylöskvarkista, joka on 2/3 tästä positronista. Jos mä otan tästä nyt sitten protonin mallin, tuossa on siis alaskvarkki 1/3 elektronista, tässä on ylöskvarkki 2/3 positronista. Ja nämä kvarkkikaaret eivät voisi olla muussa muodossa toisinsa nähden kuin tässä tetraedrillisessä symmetriassa, kun ne kytkee toisiinsa gluoniksi kutsuttu hiukkanen, joka on lyhyt fotoni. Eli tällä tavalla nämä fotonirakenteet tässä, ja kaikki kiertyy koko ajan niin kuin jatkuvana virtana, niin fotonit kiertää tässä, joka selittää tämän protonin sisäisen liikemäärän. Vastaavasti neutroni on tällainen hiukkanen, jossa on 2 alaskvarkkia ja 1 ylöskvarkki. Tämän perusteella me voimme nyt ymmärtää, mitä tapahtuu sellaisessa ydinreaktiossa, jossa elektroni joutuu lähelle protonia ja asettuu tähän 1 ylöskvarkin viereen, jolloin tämä punainen menee vastakkain tämän sinisen kanssa
nämä valokvantit, jotka ovat kiertyneet punaiseen ja siniseen toonukseen, irtoavat ja lähtevät tuollaisena pareina tästä irti, ja jäljelle jää 1/3 mittainen sininen kaari, koska täällä ei ole mitään vastakkaista, eli jäljelle jää juuri neutroni. Tällä tavalla me ymmärrämme, miten elektronin kaappauksessa protoni muuttuu neutroniksi. Vastaavalla tavalla voimme ymmärtää monia muita ydinreaktioita näin konkreettisesti ja samalla tavalla kuin me ymmärrämme kemiallisia reaktioita. Alkeishiukkasfysiikka on siis todella alkeellista. Joo, me pitää kohta mennä elämään, mutta vielä tästä niin kuin aineen muuttumisesta tyhjiöön, niin noissa rakenteissa ne kvantit, ne niin kuin siirtyy siellä aineen rakenteen sisällä eri paikkoihin ja sitten lopuksi tyhjiöön. Niin, osaksi tyhjiötä. Viime kädessä tällä tavalla tulee ymmärretyksi, että se mitä tähdissä tapahtuu, ne ydinreaktiot muuntaa aineen tyhjiöksi. Aurinko kykenee muuntamaan äsken kuvatulla reaktiolla osa näistä kvarkeista tyhjiöksi. Mustassa aukossa, jonka voi mieltää niin kuin se aikoinaan mielletti, John Michel mielsi sen jo silloin, että se on tähti tähtien joukossa. Siellä se valtava painovoima kykenee rusentamaan neutronit ja saavat ne reagoimaan keskenänsä niin, että kaikki tämä aineen rakenne muuttuu tyhjiöksi. Eli viime kädessä aine siis muuttuu tyhjiöksi. Se on siis se tapahtuma ja kulku, josta maailmankaikkeuden laajeneminen seuraa. Siis maailmankaikkeus ei laajene jonkun alkupaukun siivittämänä, vaan kaikenlaisten tapahtumien seurauksena. Minäkin kannan korteni kekoon tämän maailmankaikkeuden laajenemisessa, tässä puhuessani ja lämpöä lähettäessäni. Vaikutus on tietysti varsin vaatimaton, mutta on se silti jotakin. No meitä on muitakin. No niin, onneksi joo. No niin, ehkä tämä tuossa aikaisemminkin tuli tätä pimeä energiaa niin käyttöä läpi, niin jos me tässä meillä on vielä, nyt on tätä pitää olla kello 20 pois, Okay. niin tähän elävään luontoon. Ja tässä aikaisemmin, jos sä puhuit siitä, että niinkään ehkä se kysymyksen asettelu ei ole se, että miten elämä syntyi, mikä se mekanismi oli, vaan miksi elämä syntyi. Joo. Se vastaus sinulla on se, että se on sitten sitä samaa prosessia, joka syntyy siitä, että nämä kvantit pyrkivät tasapainota ylipäänsä. Tässä meidän maailmankaikkeudessa on pyrkimys tasapainoon. Joo. Mä niin näen, että elämän synty maapallolla on aineen vaste auringon valo. Että auringon valo on niin energinen, että aine pyrkii nousemaan energiassaan. Eli kemialliset reaktiot tuottavat energeettisesti arvokkaampia yhdisteitä, jotta saavutettaisiin tasapaino sen energisen auringonvalon kanssa. Tietenkin voi kysyä, että eikö tätä tapahdu kaikkialla muillakin planeetoilla? Tapahtuu, mutta ne mekanismit, joilla siellä oleva aine, kuten Marsissa, kykenee vastaamaan siihen auringonvaloon, niin ei kykene kovin hyvin. Toki sielläkin niin kuin hiilidioksidinapallakin reagoivat vuodenvaihteluun siellä, missä meidänkin napajäätiköt reagoi, mutta ne vasteet jäävät huomattavasti vaatimattomammaksi, koska ei ole tekijöitä, mistä rakentaa tehokkaampia. Et maapallo on siunattu sellaisilla ainesosilla, josta saa tehtyä yhtä sun toista, jolla voi ajaa tätä kohti tätä tasapainoa.
Siinä elämä on sellaista, joka tavallaan luodaan järjestystä. Joo, eli mekanismeja. Niin. Joo, Ja se on sitä niin kuin, energiaeron pienentämistä. joo. Me voimme ymmärtää nämä rakenteet ja mekanismit pyrkimyksenä tai keinoina päästä tasapainoon. Aivan samalla lailla kuin nämä hiukkasetkin ovat keinoja päästä tasapainoon. Eli ne sellaiset rakenteet, jotka reagoivat, ne ovat olemassa. Ja tietenkin sellaiset mekanismit, jotka ovat häilyviä, niin niillä ei ole sellaista arvoa. Niin kuin hiukkaset, jotka tuhoutuvat melko nopeasti, niin ei niillä saada aikaiseksi mitään. Eikä sellaisilla biologisilla rakenteilla, jotka ovat häilyviä, ei niillä pysty saamaan aikaiseksi oikein mitään. Ne eivät tule valituksi. Energiavirrat eivät valitse niitä tekijöiksi. Sama kuin tämä elektroni, joka saa tapahtua. Joo, se on riittävän pysyvä rakenne, jotta sen turviin jotakin tapahtuisi. Joo. No nyt tietysti niin sitten täällä oli, jos ajatellaan näitä toi tuli jo, että onko muualla elämää. Elämää, sekin on siis, tämä on tapahtumista eri ympäristöissä kuin täällä maapallolla, niin tapahtuminenhan on erilaisia. Se on jollakin tapahtuman on kyllä erilaisia. Joo, ja senhän me näemme täällä maapallollakin, että silloin kun Australia erkani muista mantereista, niin sen jälkeen siellä on kehittynyt niin kuin kotoperäisiä lajeja, joita me emme löydä mistään muualta. Ja samalla tavalla voimme ajatella, että jossakin toisella planeetalla on kehittynyt toki niin kuin pääpiirteissään jotakin samanlaista kuin me täällä on, mutta yksityiskohdiltaan erilaista. Ja tämän tyyppinen niin kuin tapahtuminen, jossa jokainen mennyt tapahtuma vaikuttaa seuraavaan, niin tuottaa tällaisia niin kuin ainutlaatuisia rakenteita, mutta silti jollakin tavalla samankaltaisia. Niin, meillä on sama se pyrkimys ja sama, tasapaino, se on sama Kyllä. Kaikilla. Joo. Joo. No sitten tässä Jeffrey West, joka tutki tai löysi tämmöisiä samankaltaisia potenssilakeja elävästä luonnosta kuin muualta. Ja niin, että ne potenssialaiset oli niin kuin, se oli se tyypillinen laki siellä ja niiden lakien kautta syntyi esimerkiksi aineenvaihtojärjestelmiä ja tämmöiset, jotka olivat niin kuin energeettisesti optimaalisia. Joo. Et jos nyt niin katsoo tästä näkökulmasta, että kaikki koostuu valokvanteista ja kirjoittaa sen todennäköisyyden yhtälön, niin sen analyysi osoittaa, että sellaiset jakaumat, jotka ovat tällaisia vinoja, joissa on pitkä häntä, ovat energeettisesti edullisia. Esimerkiksi sellaiset, että pieniä eliöitä on pieniä eliöitä on paljon ja suuria vähän. Eli tämän tyyppinen jakauma on tunnusomaista, tai miten tulot jakautuvat kansakunnan kesken. Superrikkaita on vähän, köyhiä suhtkoht paljon. Eli tämän tyyppiset jakaumat on niin kuin vinot jakaumat, oli sitten enemmän tai vähempi vino, niin on tunnusomaisia kaikille, mitä me katsomme. Ja jos sitten katsotaan tämmöistä summakäyrää, niin se on sigmoidiaalinen. Eli se alussa lähtee nopeaan nousuun ja sitten tasoittuu sen pitkän hännän summatessa. Ja kun tällaisen sigmoidiaalisen käyrän piirtää logaritmiasteikolla, se on pääosin suora, eli potenssilaki. Eli me näemme tämän energeettisen edullisuuden pääsääntöisesti suorina viivoina logaritmiasteikolla, niin kuin Jeffrey West
sen kirjassansa kuvaa. Ja matemaattisesti tämä niin kuin mallinnetaan potenssilakeina. Mutta se mikä tässä on niin kuin olennaista on, että emme ole tunteneet sitä syytä, sitä perussyytä siihen, että miksi nämä potenssilait näyttävät olevan joka puolella. Miksi on niin, että kuun kraatereiden kokojakauma noudattaa tätä potenssilakia siinä, missä vaikka maan onkaloiden kokojakauma noudattaa samanlaista jakaumalakia. Ja viime kädessä me voimme tunnistaa sen nyt, että siinä missä kuun kraaterit ovat syntyneet meteoriittipommituksen seurauksena, eli tapahtumisen seurauksena, siinä missä maan onkalot on syntynyt jonkinlaisen tapahtumisen seurauksena, niin tuon tapahtumiseen liittyy tämän tyyppinen lainalaisuuden säännönmukaisuus, joka selittyy siten, että kaikki koostuu viime kädessä yksistä ja samoista osasista. No, yksi tämmöinen yksityiskohta, mikä mulla tässä, siis Jeffrey Westhän, niin hän totesi, että kaikilla, siis tämä elinikä, niin kaikilla eläimillä on yksi yhteinen piirre, ja se on se, että kaikkien eläinten sydämenlyöntien kumulatiivinen määrä on suurin piirtein sama. Okay. Ja pieni eläin tikittää, joo, siellä tapahtuu, joo. Se tapahtuu niin kuin hyvin nopeasti. Joo. Sitten on taas, siinä oli esimerkki valasta, joka on tuolla Jäämerellä, joka elää 400-vuotiaaksi, tai kuitenkin satoja vuosia vanhaksi, jossa se sydän hiljakseen erittäin hitaasti. Onko tälle niin kuin, miten tätä voi niin kuin tulkita? No kyllä mä niin katsoisin sitä samasta perspektiivistä, että se perusosainen valokvantti, oli se sitten ajanjaksoltaan pitkä tai lyhyt, se on se sama valokvantti yhtä kaikki. Mä näen sen niin kuin saman periaatteen ilmentymänä sitten näissä eliniän, mutta yhtenäisten sydämenlyöntien lukumääränä. Toki voit tietysti ajatella, että jos verrataan niin kuin nisäkkäiden sydämen lyöntiä, niin siinä on niin kuin sama periaate, skaalautuu sitten vaan pienestä suureen eliöön. Että se perusrakenne jo sinänsä määrittelisi tätä nimenomaista seikkaa. Niin, joo, siellä. Mikä tämän mainitsemasi tasapaino on? Onko se nolla tai tyhjiö vai suora vai? Siis tasapaino niin kuin järjestelmän ja ympäristön välillä on se, niin se perusasia. Jokainen järjestelmä pyrkii tasapainoon ympäristönsä kanssa, on siis ympäristönsä armoilla. Ja mitä sitten tulee niin koko maailmankaikkeuden kehitykseen, minkä armoilla se siis on, niin voi ajatella, että valokvantti voi pidentyä pidentymistään, energia voi vähentyä vähentymistään, mutta valokvantti ei sinänsä voisi hävitä mihinkään. Tällä tavalla me lähestytään sitä kysymystä, että mihin kaikki tämä johtaa, mistä tämä kaikki alkoi. Ja tapahtumisen lainalaisuus koskee tapahtumista, se ei pysty selittämään, ymmärtämään, sen teorian puitteissa on mahdotonta käsittää jotain muuta kuin tapahtumista. Se ei kykene siis vastaamaan kysymykseen, mitä oli ennen ensimmäistä tapahtumaa tai mitä on viimeisen tapahtuman jälkeen. Nämä ovat sen teoreettisen aksiooman ulottumattomissa. Voi olla, että kykenemme jonain päivänä löytämään sellaisen vielä voimakkaamman teorian, joka kertoo, mistä tämä aksiooma tuli, että kaikki koostuvat valokvanteista. Ja sillä tavalla jokin voimakkaampi aksiooma voi vielä tehdä ymmärrettäväksi sen, mitä me pidämme nyt aksioomana. Aivan samalla lailla kuin Einsteinin ekvivalenssiperiaate tulee ymmärrettäväksi siitä näkökulmasta, että tyhjiö koostuu valokvanteista ja sen takia painovoima ja tasaisesti kiihtyvä liike tuntuvat samalta, koska ne liittyvät samaan ympäristöön.
sitten jos me mennään tänne tietoisuuteen, niin tässä tuntuu aika karulta, että meidän tietoisuus, vapaa tahto, että se on tätä kvanttien virtaus niin kuin perimmältään. Ihmisen on kautta aikaan ollut vaikea luopua sellaisista erityispiirteistä, joita hän pitää ominaan. Et mä näen tämän niin kuin osana tätä kehityskulkua. Me olemme joutuneet tässä luopumaan monista meille niin rakkaistakin ajatuksista, että olisimme jollakin tavalla vaikka luomakunnan herroja sen sijaan, että olemme osa sitä. Ja sitten, että olemme elollisia jotenkin erottuen elottomasta. Siitäkin joudumme nyt luopumaan. Ja sitten tästä tietoisuuden erityislaatuisuudesta olisi niin ikään valmis luopumaan. Se, että miellämme tietoisuuden subjektiiviseksi, sitä se totta vieköön on, mutta että olisi olemassa ylipäätään mitään objektiivista, niin sen kyseenalaista. Jokainen elektronikin on subjekti ja kokee maailmankaikkeuden ainutlaatuisena. Elektronit eivät ole samanlaisia siinä hengessä, että niiden ympäristöt ovat erilaisia. Vaikka säännöllisessä kiden rakenteessakin, niin tuo kide itsessänsä on tietyssä asennossa muuhun maailmankaikkeuteen nähden. Ja sen takia jokainen sen kiteenkin elektroni on hitusen omanlaisessansa asemassa muihin elektroneihin nähden. Eli se tietoisuuteen liittyvä subjektiivisuus on tietenkin hyvin korostunutta meissä itsessämme, mutta se ei ole silti ainutlaatuista, eli selittämätöntä. Tämä on niin kuin sen tietoisuuden ymmärtämisen idea tästä näkökulmasta on siinä, että me tunnistamme sitä, mitä pidämme tietoisuuteen niin ainutlaatuisena, onkin sellaista, jonka me löydämme myös muualta. Ja se on niin kuin sopusoinnussa sen havaintoaineiston kanssa, että jos oletamme, että tietoisuus väistämättä liittyy johonkin aineeseen, oli se sitten oma pääkoppamme tai sosiaalinen yhteisö ja sen tietoisuus tai ihmiskunnan tietoisuus kokonaisuudessaan, niin sillä on kaikella substanssinsa. Ja jos me sitä substanssia havainnoimme, me näemme näitä potenssilakeja järjestänsä kaikkialla. Eli meillä ei ole niin empiiristä aineistoa sanoa, että tietoisuuteen liittyisi jotakin selittämätöntä, jota me emme näkisi missään muualla. Ehkä on myös näin, että me emme periaatteessa pysty, me emme koskaan voi ymmärtää tätä meidän tietoisuutta, koska meidän pitäisi olla tuolla niin kuin boksin ulkopuolella. Joo. Mutta tietysti tämän tästä sanotaan postulaateista näistä seuraa tietysti. Joo. Tämä, mitä sanoit. Joo, se on niin kuin näkökulma tähän todellisuuteen ja se on niin kuin kiinnostavaa pyrkiä osoittamaan sen vääräksi. Että missä kyetään osoittamaan vääräksi, niin arvelisin, että tietoisuus ei todellakaan ole helpoimpia paikkoja osoittaa se vääräksi, vaan pitäisi kyetä osoittamaan se vääräksi yksinkertaisemmissa asioissa. Näyttää, että tämä malli elektronista on väärä, esimerkiksi näin. Minulla ei varsinaisesti kysymystä nyt ole, mutta rohkaisisin yleisöä nyt osallistumaan sitten riukuvasti tähän keskusteluun, että tulisi yleisökysymyksiäkin. Niin, Tässä tässä on 15 puheenvuoron tässä välilläkin, mutta Kyllä. tässä on 15 minuuttia. Joo, 15 minuuttia aikaa. Joo, haluaisin tiedä, miten tämä suhtautuu tähän hiukkasfysiikan standardin malliin. Eli siellä on tunnetusti hirveä määrä aakeishiukkasia. Totta kai sitten sanoit, että okei, niillä on vain yksi aakeishiukkainen, mutta sillä on eri muotoja. Joo. Niin
niin mitä se sitten niin kuin, mikä ero tässä on, niin kuin, että sulla on hirveän määrä alkeishiukkasia versus, että sulla on yksi alkeishiukkainen, mutta siitä on vaan hirveästi eri muotoja. Niin, että hiukkaset rakentuvat fotoneista ja voi sanoa, että se teoreettinen ymmärrys, joka standardimallissa on elektronista, on sopusoinnussa tämän kanssa, mitä tässä näytetään. Tämän symmetriaryhmä on SU2, niin kuin standardimallissa se tunnistetaan. Tällä on siis tämän tyyppinen kätisyys. Tämä malli täyttää sen standardimallin ajatuksen siitä, millainen hiukkainen elektroni on. Toki kuitenkin siten, että nykypäivänä ajatellaan elektronia pistemäisenä hiukkasena. Se on se perusajatus, jolle sitten ajatellaan, että se on niin kuin häilyvä kvanttikenttä. Mun mielestä on niin jollain tavalla epäselvää ylipäätänsä se, mitä standarditeoria ajattelee elektronista loppujen lopuksi. Se pistemäisyys, sitä pidetään kokeellisena faktana, mutta jos katsoo, mitä siinä paperissa kerrotaan siitä kokeesta, josta se on mitattu pistemäisenä, niin se lähtee siitä olettamuksesta, että elektronin osaset eivät olisi toisiinsa sidottu vahvalla voimalla. Ne eivät olisi sidottu toisiinsa niin kuin kvarkit ovat, mutta tämähän juuri kertoo, että ne ovat vahvasti kiinni toisistansa. Ja sen takia ne koejärjestelyt, joita on ollut käytössä, eivät ole kykeneet rikkomaan sitä osasikseensa. Ja sillä tavalla se pistemäisyys tulee ymmärrettyä siinä kontekstissa, että se on olettamus, mutta sen todellisuutta ei ole. No sitten jos ajatellaan niin tätä protonin ja neutronin ja hadronin rakenteita, niin tämä on juuri se SQ3-ryhmän tetraedrisymmetria, joka se toteuttaa tässä. Sitten jos ajatellaan niitä moninaisia muita rakenteita, mitä siellä esiintyy. Mutta tuossa aikaisemmin jo sanoin, että jos tästä ottaa yhden sirukan pois, niin se on W-bosoni. Ja tämä on se vastaavasti W+-bosoni, jos tästä ottaa yhden pois. Niiden kahden yhdesrakennelma on Z-bosoni, tämän näköinen hiukkanen. Ja näistä voi, kun tiedetään, että Higgsin bosoni jakaantuu kahdeksi tällaiseksi hiukkaseksi, niin me tiedämme siitä, että minkälainen rakenne on Higgsin bosoni. Ja sitten jos ajatellaan näitä muita hiukkasia, eritoten sellaisia, jotka kuuluvat niin kuin alkeishiukkasperheiden 2- ja 3-luokkaan, tiedetään, että on hyvin samankaltaisia. Esimerkiksi muonina tunnettu hiukkanen on hyvin samankaltainen kuin elektroni. Jos tähän kohdistan kuhunkin osaseen tietynlaisen väännön, että siitä tulee kaarevampi, siitä tulee massiivisempi hiukkanen, muuten säilyttäen osapuilleen elektronin ominaisuudet, varauksen ja magneettikentän. Siltä näyttää siis myoni. Jos väännän sitä vieläkin enemmän, niin siitä tulee tauhiukkanen. Eli kyllä tällaisilla konkreettisilla malleilla voi ymmärtää aivan hyvin sen valtavan monimuotoisuuden, joka esiintyy. Ihan samalla lailla kuin kemiassa aikoinaan ymmärrettiin, että se molekyylien valtava kirjo redusoituu yksinkertaisuudeksi, kun tiedämme, mistä ne koostuu, eli mitkä ne tunnemme osaset eli atomit. Oliko sulle? Tämähän kuulostaa ihan tämmöiseltä yhtenäisteorialta, että pystyisikö mä nyt selittämään esimerkiksi noita hiukkasten ominaisuuksia, esimerkiksi spiniä taikka. Kyllä, että elektronin sisäinen liikemäärä selittyy sillä, että tässä nämä kvantit kiertävät toisiaan. Sellainen mielenkiintoinen tosiseikka, että tätä elektronia on kierrettävä 2 ympyrää, jotta se palautuu varsinaiseen alkupisteensä, tulee myös ymmärretyksi siten, että tätä ei suinkaan kierretä tässä tyhjässä, vaan tyhjössä, joka koostuu noista kvanttiparien ketjuista. Ne ketjut kiertyvät itsensä ympäri, kun kierrän tätä kerran. Kun kierrän toisen kerran, niin ne purkautuvat. Niin kuin tuossa kirjassa näytän sellaisen, tai viittaan sellaiseen YouTube-videoon, jossa tämä on kuvattu, niin tulee ymmärretyksi tällaisiakin seikkoja, joita on varsin vaikea selittää, jollei muuten kuin konkreettisesti. Se, mitä tulee niin yhtenäisteoriaan, niin
sehän on niin kuin tästä näkökulmasta katsottuna seuraus siitä, että kaikki koostuu kvanteista. Tämä ei ole siis pyrkimys yhtenäisteoriaan, vaan se on yhtenäisteorian lähtökohta. Et se ei ole niin kuin saavutus, vaan lähtölaukaus. Tavallaan jatkona tuohon äskeiseen, mikä on sitten saanut fotonit tai kvantit järjestymään tällaisiksi näitä alkeisiirtoisiksi, mitä nykytiedon on? Miten tuntuu vaikeaa ymmärtää, että se olisi jotenkin pyrkimystä tasapainoille, että syntyy tällaisia aika monimutkaisia rakenteita? Niin, yhtä lailla meillä lienee vaikeuksia ymmärtää, että miksi kasvit ovat levittäytyneet moninaisissa muodoissaan tälle planeetalle. Päästäkseen tasapainoon auringonvalon kanssa. Kehitys on vienyt yhä tehokkaammaksi nämä kasvit ja erilaisille ilmastovyöhykkeille siten, että ne mahdollisimman hyvin ottaisivat sen energiaeron pois, joka vallitsee auringonvalon ja aineen välillä. Ihan samalla lailla me voimme ajatella, että nämä rakenteet, protonit ja neutronit, ovat valikoituneet niiden rakenteiden joukosta siksi, että näiden rakenteiden avulla tapahtuu ydinreaktioita, joissa nämä valokvantit vapautuvat tällaisista tiheistä rakenteista osaksi tyhjiötä. Luonnon valinta siis toimii siten, että ne energiavirrat itse valitsevat rakenteensa niin, että tapahtuu. Että se tiheässä aineessa oleva suuri energiasisältö laventuu täksi harvaksi tyhjiöksi. Tällä tavalla mä niin loogisesti ymmärrän sen. No niin. Niin, että tämä niin kokonaisuudessaan niin tämä on tavallaan niin tapa ajatella niin kuin nykyisiä teorioita fysiikassa, ja se kumminkin antaa niin kuin ennusteita. Joo. Niin tämä on niin kuin, tämä sun teoria on, ei sinänsä kehitä uusia matemaattisia kaavoja, jotka antaa ennusteita, vaan niin kuin, tämä on tapa ajatella olemassa olevia standarditeorioita uudella tavalla. Joo, siis se konkretisoi asioita. Et jos me ajattelemme, minkä malli on aaltofunktio, kvanttimekaniikan keskeisimpiä käsitteitä, se on tyhjön malli. Tämä hiukkanen ympärilleen synnyttää tyhjössä kentän. Tyhjö ei ole entiselläänsä tämän hiukkasen ympärillä, vaan se joutuu mukautumaan tähän rakenteeseen, jonka ympärillä se on. Eli ne kvanttien virrat tässä tyhjiönä tämän hiukkasen ympärillä ovat toisenlaisia, ja niitä me kutsumme kentäksi. Ja aaltofunktio on siis se matemaattinen malli tälle kentälle. Se ei suinkaan tarkoita, että tämä hiukkanen olisi kenttä, niin kuin nykyään ajatellaan. Me emme varsinaisesti voi havaita tätä elektronia. Me näemme sen ympärillä olevan vaikutuksen, eli kentän. Siinä mielessä on niin kuin loogista, että tällainen virhe on tehty, että me ajattelemme, että hiukkanen on kenttä, koska me näemme sen vaikutuksen, emme sitä hiukkasta itseään. Ei enää kovin monta minuuttia, mutta sen verran, että kysyisin kirjoittajalta tuosta teoksesta, niin miten sä näet sen, tässä alussa oli ihan selvää, että tämä on aika filosofista tämä oma ajattelusi. Ja nyt sitten kun mentiin yksityiskohtiin, niin luonnontiede tuli enemmän ja enemmän mukaan, mutta miten sä näkisit tämän saavutuksen sitten suhteessa filosofian ja kovaan luonnontieteeseen? Niin en kai näe eroa näiden oppiaineiden välillä, jos omaksuu tämmöisen kokonaisvaltaisen käsityksen. Että nykyfysiikasta puuttuu jotakin olennaista, jota filosofiassa on, ja päinvastoin. Mutta niiden yhtenäiskäsitys sitten tekee siitä saumattoman. Että nykyfysiikasta nimenomaan puuttuu se substanssi, mitä kaikki on, ontologia, joka on filosofian vahvimpia osa-alueita. Niin, tämä on nimenomaan aitoa luonnonfilosofiaa. No sellaisena minäkin sen ymmärrän, ja siksi olen tämän seuran
vaikutuspiiristä niin kuin äärimmäisen kiitollinen, että se on saanut minut näkemään asioita, joille olen ollut sokea. En väitä, että näkisin niitä kaikkia mitenkään niin kuin selvällä. Tämä on suuri tutkimusmatka minulle, enkä ole sillä tavalla siihen valmistautunut ollenkaan, koska vain tempauduin siihen mukaan. Ei mulla sinänsä niin kuin, en katso omaavani siihen mitään erityisiä niin kuin luontaisia valmiuksia. Ehkä voitaisiin todeta, että olet sattunut sitten oikeaan paikkaan oikeaan aikaan. No joo, sattunut nimenomaan. Niin kuin Kulle Rainion kirja tuossa ilmestyi, missä hän yhden kappaleen tai se yhden osan titteli on hyvässä, luonnonfilosofian seurassa, hyvässä seurassa. Se on muuten, se kannattaa kyllä ladata se kirja. Siinä on aika suuri osa tätä luonnonfilosofian seuraa näitä keskusteluja ja tämmöisiä. Siinä on sitten muitakin. Arvien. Okei, joo. Niin tämä on niin suuri ongelma tässä nykyisessä on just tämä epäyhtenäisyys, ei ole taustalla just yhtenäistä todellisuuskuvaa. Totta kai jos sä saisit sen yhtenäiseksi tällä ajattelulla, se olisi hieno juttu. Joo. Mutta se on sitten toinen asia, että saat sä oikeasti sen yhtenäisen todellisuuskuvan niin koko standardifysiikalle tällä jutulla. Koska niin kuin, mitä sä esimerkiksi, että luulet, että tältä puolelta voisi niin jotenkin niin johtaa sitten niin kuin, just suhteellisuusteorian, kvanttimekaniikan, tällaista niin kuin, kai se siihen pyrit, vai pyrit siihen? Että ei mulla ole mitään erityistä tarvetta pyrkiä saamaan tästä teoreettisen fysiikan nykytuloksia, koska mä miellän nykyisen teoreettisen fysiikan mallinnukseksi. Eikä mulla ole mitään erityistä tarvetta varsinkaan pyrkiä yhdistämään kvanttimekaniikkaa ja suhteellisuusteoriaa. Miksi pyrkisin yhdistämään kaksi vajavaista mallia toisiinsa? Mitä hyvää siitä seuraisi? Okei, no mitäs sit sä ajattelet, mitä tapahtui, kun tultiin 1900-luvulle, kun tuli tämä vallankumous pois Newtonista teoriasta, että menikö kaikki hyvin siinä, että vai menikö joku pieleen vai mitä sä ajattelet sitä? No, kyllä mä ajattelen, että asiat meni pahasti pieleen. Ne olisivat voineet mennä tälle ymmärryksen tasolle jo paljon aikaisemmin. Ja olihan sellaisia pyrkimyksiä, toki vuosikymmenten matkaa, erityisesti 1900-luvun alkupuolella oli suuria pyrkimyksiä pois tästä kummallisuudesta. Myös niiden toimesta, jotka olivat viemässä tätä eteenpäin. Että Einstein itsekin oli vaivautunut tästä problematiikasta, niin kuin oli Heisenberg ja Schrödinger. Niin toki tässä oli tarvetta päästä oikealle uralle, mutta silloin kun ei ole sellaista niin vahvaa ymmärrystä, niin vähäinenkin vie mukana. Se ihan samalla lailla kuin pehmeään maahan vesi uurtaa uurteensa, kovaan se ei siitä pysy. Niin, kiitos. Aletaan päästä taas syviin, mutta aika rupeaa loppumaan. Minä kiittäisin tästä nyt lopuksi sitten Arto ja Karja. Tämä keskustelu osoitti taas kerran sen, että dialogi on siis ymmärryksen perusta, niin kuin Platon aikana antoi meidän kaikkien ymmärtää. Kiitoksia.